helvetin piil. No, okei. Okay. Kuhan se ei vittu reflektaa sitä vitun gravia taas. Mennähän sitä. Jaa, mennään tää. Ei oo väliä mistä mennä. Täällä on Oogi oikealla jossain. Oogi se eden. Koska vaan. OIKEASTI MITÄÄ VITTUA! Tänä on yks. Tää on kyllä niinku surkeiden sattuustis radio tää menee uuteen käyttää space. Ei pelkästään gravit, mutta sitten.